Ekologinen septi- ja kasetti-WC-huuhteluaine Solbio on karvaanarin ja luonnonystävän valinta. Huomenta vaan täältä Camping Fortressista. Mennään maksaa tää, samalla vilkaistaan vähän minkälainen kämppäri tää oli ja sitten jatketaan matkaa. Tän näköinen leiri meillä oli tässä. Autojen välissä oltiin ja nyt lähdetään tonne maksuhommiin. Tää on tämmönen puistomainen paikka tässä, missä oli autot ja teltat ja kaikki sikin soki. Sinne laitettiin minne mahtui mukavasti. Tuolla on harmaa vesi, tyhjennys ja mutta siinä on vähän toi oksat on niin alhaalla, että meidän auto ei sinne mahu. Mutta tyhjennetään sitten seuraavassa paikassa. Täällä on tämmöisiä mökkejäkin voi vuokrata sitten ja näin poispäin. Vähän tiukat on mutkat, että tässäkin on semmonen mutka, että ei mitään toivoa meidän vehkeellä taivutella, mutta pienemmillä. Laitoit sä ovet yhteen? Laito. Uinpaikka. Tuolla on kiva lampi. Et mä en tiedä, onkohan tää niinku tämmönen niinku vanha hiekkamonttu tai joku tämmönen. Tai joku luonnonlampi toi joku sitten. Täällä on vähän niinku ympärillä. Kasvukeidessä. Ilmeisesti ottaa pääse. Mä menin viimeistään. Okei. Täältä pääsi ainakin. Täältä pääsi responssit tuolla edessä. Sitten täällä on hauska. Täällä on tämmönen verhoilla katettu oikein terassitila ja vesisuihkua. Suihkulähde, mikä tää on. Sitten on tämmösiä paviljonkeja täällä ja näin poispäin. Tuossa alhaalla on se paikka, missä on notkiainen. Okei. Mutta täällä on erilaisia juttuja. Sitten tuolla on ihan pizzauunit, grillit ja kaikkia. Täällä on sitten niinku ylhäällä täällä näköjään tiskipaikat ja sitten täällä on vessat ja kuulemma unisex vessa. Ja niin silleesti. Ihan siistit vessat oli. No, eipä muuta kuin lähdetään jatkaa matkaa. Ilmeisesti kohti Varsovaa. Tuskin Varsovaan mennään, mutta sinne päin johonkin kämppärille vissiin. Ja tässä on tätä pihaa vielä, ravintolan terassipiha. Miksi tää näin näyttää? Tuolla heittää joku uukkari. Mitä? Mennäänkö ihan suoraan vaan tuolla? Käännyt seuraavasta oikealle. Tuolla joku uukkari. Niin, se on tuolta, jos me lähdetään sitten tonne Lasan. No joo, oli vähän tiukat mutkat. Mut kyllähän siitä nyt taas selvittiin, kun pari kertaa otettiin ees taas. No, tästä lähdetään eteenpäin. Käytiin tossa tankkaamassa autoa täällä Puolassa. Se oli sitten rahamuunnoksen, kun nämä sloteista käännettiin euroiksi vielä, niin, ja se palkkiot ja muut, niin euro 55 oli sitten lopullinen litrahinta dieselille ja
Ja kaasua tankattiin, niin rahamuunnoksen kera oli 68 senttiä litra, eli euro 36 kilo. 12 litraa meni, 6 kiloa. Ja jos olisi täyteen vedetty, niin se olisi ollut sen noin 14,96 tarkalleen. Et 15 eurolla täytettyy pullon. Ihan edullista meininkiä kyllä. Ja mikä tärkeintä, että sen ylipäätään saa tankattua, niin se on niin näppärää tuossa samalla kun kävi dieseliä tankkaa, niin samalla kävi sitten täyttää vähän kaasua. Eli meillä on mennyt niin tässä reilus 2 viikossa kaasua semmonen noin puoli pulloa. Ja se on mennyt jonkun verran kokkaamiseen ja sitten oikeastaan lämpimän veden lämmittämiseen, koska ollaan käyty päivittäin suihkussa, niin se on oikeastaan se kaasukulutus, mitä vähän jääkaappia silloin tällöin tietenkin on ollut jääkaappikin kaasulla. Niin mutta automatiikilla tuo jääkaappi muuten on ja hyvin on toiminut. Ja pitänyt jopa muuten täytyy antaa propsit jääkaapille sillä, että vaikka oli 38 astetta hellettä, niin pakastin piti jäätelötkin pakkasessa jäässä, että ne ei ollut mitään softaisia. Et siinä mielessä tää on ollut aika hyvä jääkaappi. Meidän kohdalla ainakin, että silleen. Mut joo, täällä ajellaan kohti Varsovaa, 407 kilometriä olisi vielä jäljellä. Toivon mukaan päästään jossain kohtaa moottoritiellekin. Tien kunto nyt on semmonen, aika samanlainen kuin Suomessakin nämä sivutiet, että paljon on paikkauksia. Tämmöstä perusmaaseutua täällä, missä kurvaillaan. Mitäs me nyt touhuta? AdBlueta pitäisi tankkailla tonne. Tässä on vaan sillä hauska, kun tuossa on nyt toi Rekka-Pekka jättänyt ton parkkiin ton rekkasen, niin me jouduttiin vähän pyöräyttää autot niin sanotusti väärinpäin, että saadaan tankkeihin sitten AdBlueta. Molemmilla alkoi olla sen verran vähissä. Pitää laitella sitten sitä. Ja sitten? Sitten Burger Kingistä hampurilaiset. Tähän tämmöistä välisnäkö. Ja nyt päästiin tähän Varsovan lähettyvillä olevaan ruuhkaan sitten, että nyt tää taas lähtee liukenee ehkä tää liikenne tästä. Matka on siellä tuommoinen 30 kilometriä ehkä vähän vaille, niin perille. Matka sujunut tähän mennessä ihan tasaisesti, mukavasti. Ja me ollaan ajettu tuommoista 85-90 suunnilleen välillä, niin kuin todellinen nopeus. Ja auton keskikulutus näyttää 9,5 litraa. Niin toki tää on ollut aivan tasamaata mitä ollaan tultu, mutta mun mielestä kyllä aika huikeampia niin lukemia näyttää. Ja tällä on ollut aika tarkka nämä mittaristo kyllä, mitä on verrannut, mitä on tankattu ja niin paljon on päästy. Et ei ole ollut kyllä heittoja, että aika moista. En ikinä olisi uskonut, että
noin pienellä kulutuksella pystyisi näin iso autoa menemään ajamaan. No niin, nyt lähdetään metsästää yhtä camping-aluetta täältä. Tää on niinku puoli tuntia Varsovasta tämmöisellä pienellä, pieni kämppäri tämmöisellä omakotitaloalueen näköisellä alueella. Ja käydään nyt tsiikaa, pääseekö tällä meidän vehkeellä tonne. Siinä on yksi semmonen vähän tiukempi mutka. Mut katsotaan, jos tää taipuu tätä kautta. Siinä oli autoja äsken parkissa toisesta suunnasta ja sillä mut tsiikataan. Tästähän se nähdään. Nyt lähdetään tonne hiekkatielle. Ja lähdetään ihmettelemään, että miten käy. Joo, katsotaan. Tässä. Ei, kun se on toi heti tosta toi. Mikäs tässä on? Ei, tää on joku ihan vaan piha. Tää on joku himopiha. Se on tosta. Tääkö tässä on? Ei vaan se on toi tossa, missä mulle on. Kyllä se tonne ehkä taipuu. Pitäis nähdä toi, mitä tuolla perällä tapahtuu. No mitä? Joo, tultiin tänne tämmöiseen, en mä tiedä, kyllä tää niinku mainostaa itsensä camping-alueeksi, mutta mä en ehkä tätä nyt kämppäriksi sanoisi. Tää on tämmönen mielettömän vanha hylätty talorakennus. En mä tiedä, asuuko tossa enää kukaan, ei vissiin asu. Vai oliks tää emäntä tosta talosta? Joo, niin tää on tämmönen niinku vanha talo,
minkä pihapiirillä on tämmönen epämääräinen alue, missä täällä on sitten siellä täällä joku vaunu ja vähän telttaa ja tuollakin näyttää olevan hylätty vaan auto, matkailuauto, en tiedä. Tossa on vesipisteet tai tiskialtaat, mutta noihin me ei kyllä aiota koskea. Tässä on joltain jäänyt kassakaappi sitten tänne keskelle mestaa, mutta tää on siis se on respan toimisto. Sitten, joo, tää on sillä lailla jännä, että oli reitattu tuolla, niin 4,5/5 tähteeksi oli saanut. 476. Joo. Harmaavesistä kysyttiin, että mistä täällä on harmaavesikaivo, niin sanottiin vaan, että ei kun laskea siihen vaan maahan. No, en tiedä nyt lasketaanko nyt kuitenkaan, vaikka täällä kuulemma edellinenkin kämppärissä sanottiin, että juu, täällä on maan tapana, että sinne vaan lasketaan harmaavedet minne lystää. No, en mä tiedä, viittinkö kuitenkaan. Mennään katsomaan, täällä on tämmönen joku nätti jokivarsi jossain. Mennään tsiigaa. Missä se on? Täällä on kuulemma vessa jossain, mutta täällä on niinku, täällähän on tämmönen jumppapaikka, täällä on jumppapallotkin, hei. Oletteko te tytöt huomannut nämä jumppapallot täällä? Joo, sit tohon on jäänyt tommonen auto ja riippukeinuin. Tuolla on jotkut. Ja täällä oli oikeasti jotkut saksankielinen reittaus eiliseltä 24. päivä. Niin oli annettu 5 tähteä tälle paikalle. En tiedä. Tästä sai kuulemma ottaa vettä. Ottaa huomioon nämä kaikki muut fasiliteetit. Saattaa olla, että jää ottamatta. Sitten täällä kehuttiin, että täällä on paljon lapsille kaikkia juttuja. Niin täällä on keinua ja tuossa ylhäällä on koripallokori. Ja tää talo, vanha talo tosiaan. Täällä on kuulemma vissiin vessa. Täältä pääsee täältä sisälle. Tää on kyllä aika spookin näköinen. Katsotaan, että minkälainen tää on. Herrajestas, uskaltaako tänne edes mennä? Okei. Täällä on tällainen. Täällä oli free wifi, joo. Täällä on vissiin vessat. Joo, ei kato. Valot tulee ja kaikkea. Ja tää on justiin mopattukin ilmeisesti. Et on täällä nyt jonkunlaista yritystä. Suihku siinä. No. En nyt ehkä itse ihan 5 tähteä tälle paikalle antais, mutta joo, sähköäkin kuulemma sai, mutta kun katsoi noita sähköjohtoja, niin ei ollut ihan sen näköistä se sähköjohtohomma, että viittis kytkeä mihinkään. Se joki on jossain niinku kai tuolla jossain ryteikön takana, että kuvat oli tosi kivat kuvat, niinku jokimaisema. Täällä piti olla. No ei oo. Siinä on sit vähän puutarhakalustoa. Joo. Nippa-nappa mahduttaa, siis päästiin tänne, semmoinen kuin portti oli siinä. Ja mitähän tän nyt paikan luonnehtisi? No, ajatellaan nyt näin, että tää on nyt aidattu puskaparkki. Tehdäänpä sillä lailla, koska jos toi on nyt esimerkiksi sähkö, mitä täällä niinku sai, että otetaan sähköä, niin mä en ihan välttämättä tähän niinku viritykseen lähde kokeilemaan ja ottaa autoon tosta sähköt. Onneksi meillä nyt on sen verran akustoa, että ei me tarvita. Ja tää niinku muuten miljöö, niin tässä on tämmöiset vanhat autotallit.
Ja tuossa on takana kerrostalot. Aika viehkeät. Mä annan tälle paikalle 0,5 pistettä. Ihan vaan siitä syystä, että on aidattu alue, missä me voidaan nyt yöpyä. Ja huomenna jatketaan matkaa. Mutta en mä ehkä kuitenkaan suosittele tätä paikkaa. En. Joo. No mutta hei, tässä on, nyt on ihan retki meininki viimeisen päälle. Nanne on pessy justiin tuossa vadissa porkkanat ja nyt alkaa raastirauta laulamaan. Jep. Joo, ei mitään. Tästä homma lähtee. Kohta lyödään grilli päälle ja mehän ollaan vähän niin kuin oltaisiin jossain niin kuin luonnon helmassa retkellä. Pakkohan se on näin ajatella, kun olihan tämä nyt aavistuksen pettymys, mutta Minkäs teet? kai tästä noustaa hyvä se on näitäkin kokeilla välillä, ettei tämä ole ihan pelkkää semmoista niinku luksusta aamusta iltaan. Näin on ja ei ihan oikeasti tässä, eihän me mitään 5 tähden luksuksia olla tässä niinku haettu edessä. Et ihan niinku perusmeininkiä, mutta tietysti vähän yllättää, että täällä on keskellä tannerta niin kassakaappia ja autohylkyä. Ja oikeasti kun luettiin niitä, niin kuin, mitä täältä oli niin palautteella, 5/5 eilenkin annettu, niin ei silleesti. Mutta ei me tästä lannistuta. Huomenna jatketaan matkaa kohti Liettua.